terve Miksu taas täällä ja nyt jatketaan The House 2. Tosiaan Inerssä ihan lopussa tuo ilmestyi se tyttö. Ja tuo se vaan jaksaa sinne nukuttaa. Joo, leikin vaan sitä piilosta. Mä en halukkaan löytää sun. Mitä tapahtuu? Play with me. Mä voin pelata sun kanssa, jos et tee mua mitään. Edelleen. Se ei käy. Tulee kylmät väreet tästä. Joo. Ja nyt me pelata yhdessä. Riittää vähän mitään. Vaikka sitä piilosta. Oh! Mä en valitettavasti edes halua löytää sun. Ehkä sen takia sä ootkin niin hyvä siinä leikissä. Koska se ei kukaan niin. Älä. Toi tyttö, joka... Se on tuo tyttö, joka on muodossa pelottaa. Ei kukaan muu. Mä varmaan koko ajan hokenut sitä. The forking wall. Tossa on varmaan joku hiirtetty äijä. Juu, älä tuu sisään. Ovi saattaa olla auki, mutta se ei tarkoita sitä, että saa tulla sisään. Ei, mene valon päälle. Mene päälle. Noniin. Ollaan vaikka tässä koko ilta. En tätä voi painaa mistä muuta. Late file. 1947. Köysin kanssa pelattiin. Mä tiedän, että se on joku tyyppi. Siinä ihan varmasti on joku tyyppi. Ja silti mä säikäsin. Täällä ei oo mitään muuta ottaa kuin tää. Poison. Myrkkyjä. Name of Arena Rose. Syndrot. Mä en ikinä enää pelaa kaupungilla. En ikinä. No joo, ehkä perjantaina se on mä pelata kauhupelejä vielä. Safe room. No niin, päästäänkö me nyt heti sinne safe roomiin? Olisin hyvin kiitollinen, jos päästäis. Hyvin kiitollinen. Mitä mä haluan nähdä tätä tyttöä. Ei ole mitään muitakaan tyttöjä. Mulla on rikonnut kulkeet, hyvää työtä. Tuo äänet ihan täysin, ei oo mitään. Ei, mä haluan nähdä sitä tyttöä enää. Tää tulee taas ihan koko. Miksi tytöt on aina niin pelottavia? Noniin. Nyt. 1.
Te ootte tehnyt jo yhden jutun, jota mä halunnut. Hei, te ootte tytön tästä menee. Juu. Tämäkin on varmasti tyttö, koska tää pelottaa mua. Voi käät säikätti, mutta vaikka tää oli varmaan tää oman tyypin käät. Pelastushuone. Why today mom I went to lie. Mä haluan elää tavallaan. Nyt se tulee. Nyt se pelottavaa tyttö taas tulee. Ne häivy. Häivy mun silmistä. Nää silmätkin. Mun pelottaa. Äiti. Hei, et nyt hyppää siihen. Kauhea apina. Kato, kohta sen naama ilmestyy tuohon. Mitä? Ei, nyt tulee tämmönen pelottava ääni. Ja... Kohta se ilmestyy tähän. Onko se nainen tyttö, mikä onko mennyt tonne takaisin? Mutta ei. Noniin, nyt se taas tulee. Nyt se tulee. Tää silmät puolisekin. Yksi silmä auki. Tää uskon, että ehkä just tästä kato, siinä se on. Siitä se tulee. Älä ota sitä juttua pois silmistä. En mä halua nähdä sun naamaa. Toi on ihan hyvä. Ei. Ei, mä haluan nähdä sun naamaas. Ei. Perse. Ui. Joko mä läpäsin. Yes. No niin, no. Kiitos kun katsoitte. Voi ihan hikivirta, kun oli pelottava. No kiitos kun katsoitte ja tässä kaikki tällä kertaa nähdään ensi videon parissa. Moro!